siellä kapteeni Kiehin perässä. Ensimmäisenä sieltä tulee numero 1, Harikin Fremlin of Synergon. Toisena numero 2 on Sikara VD Fremlin ja kolmantena numero 3 Sikka VD Fremlin. Tarpeesta keski suoralle kuvan Harikin Fremlin of Synergon. Jostain se on tehty jo reilu 10 metriä. Etumatkan numero 2 Sikara VD Fremlin ja numero 3 Sikka VD Fremlin. Nyt on suurin piirtein 400 metriä tuossa ensimmäisen edelleen numero 1 Harikin Fremlin of Synergon. Sitten toisena Sikara VD Fremlin ja kolmantena kummaisella kolmiossa Sikka VD Fremlin. Ja siellä kuudenteen tarpeeseen saavutaan ja loppusuoralle ja ensimmäisenä tulee Mantelle juosteva Harikin Fremlin of Synergon, toisena Sikara VD Fremlin ja maalissa ensimmäisenä Harikin Fremlin of Synergon. Thank you.